Tervetuloa minun kotiini Damaskokseen. Taistelut Itäkutassa ovat kiristyneet viime päivinä. Onneksi Syyrian punainen puolikuu sai viime viikolla avustuskuljetuksen sinne läpi. Se on hyvä pieni apu, mutta lisää tarvitaan ja Syyrian punainen puolikuu koettaa parhaansa mukaan järjestää seuraavaa kuljetusta. Viime päivien taistelut ovat myös aiheuttaneet sen, että tänne keskustan alueellekin on lentänyt aika laajalle alueelle granaatteja ja raketteja. Syyrian punaisen puolikuun ensiavun vapaaehtoiset ovat auttaneet ihmisiä, jotka ovat joutuneet näiden tielle. Ei unohdeta, että Syyriassa on sota. Syyriassa on paljon maan sisäisiä pakolaisia, jotka ovat joutuneet vaihtamaan paikasta toiseen monta kertaa. Toivottavasti niin Itäkutassa kuin koko Syyriassa saadaan tilanne pian paremmaksi.